iltaa täältä joen parresta. Ja nythän tässä on tämä saareke, niin saareke on tullut essi. Tämähän oli silloin vähän aikaa sitten niin kokonaan veen peetossa. Nyt on veneet tuolla kuivalla muualla niin sanotusti. Vene oli silloin veessä. Tämä oli se aika korkealla tuossa vesi. Vesi oli ja tänne vähän tuossa on. Nyt illan pelkkotin vähän mikrojikiä tuossa ja ihan snadia. Se ei mikään niinku koulu oppilaattu tämä kaveri. Mutta se on nyt on ollut vähän semmonen kylmempi ilma. Tuulinen ja vähän kylmän olosta, niin mikrojikille niin kuhaan saa semmoista pientä elloa, että se on ollut vähän kankkea tässä pari päivää, mutta mikrojiki on semmonen, että sillä saa kuhaan aktivoitua aika nopeasti. Katsotaan sitten siellä kalavideossa, että seuraavassa jaksossa, että tuliko siltä mikrojikillä kuhia. Mutta eikä tässä. Ja tuossa mulla on tosiaan 4 grammaa. Se on 4 gramman pää. Mulla on 0,12 kuitusiima tässä ja se lentää pitkälle tällä. Vaikka en niin kuin luulisi, että eihän se niin kuin lennä mihinkään, mutta voidaan me testihetto tehdä tuosta. 4 gramman päällä ja että ihan semmonen kevyt heitto. Kyllä se kato lentää tuonne Husnevadda. Sittenhän se tuossa pompotellaan vähän tuolla jos sattuisi. Pikkusen pompotellaan tuolla rannassa jos sille sattuisi joku mörkö olemaan. Ja sitten kun pistetään joku 7 gramman pieni, niin se on ihan järkyttävä se lentomatka. Mutta mikrojikiä suosittelen kyllä kaikille niin koettamaan, että sillä on kyllä mielenkiintoinen kalasta, kun siihen saattaa ottaa ihan mikä. Saattaa tulla vähän semmoisia yllätyskalojakin. Että se on niin pieni kaveri tämä, että sitä sen kimpussa on vähän useampi kalaa saattaa aina olla. Mutta ehkä tässä niin pitää laittaa tämä video ja sitten pikkuhiljaa ruveta nukkumaan ja iltapuvulle ja huomenna on tuossa työpäivä ja näin nikkästi. Semmotti. Tässä se tosiaan. Ja nythän tulla monihan nyt kysyy, että minkä lähdet haakkeen kalastamaan, niin kyllä minä tässä haakkeen lähden. Minä otan tuolla, että yksi paikka vähän tyyntyy. Tuossa on aika kovaa virta vielä tuossa joessa. Se ei sota, en tiedä erottuko kamera, mutta tuossa on kuitenkin virtaas. Minä otan, että tuolta ylempää yksi paikka. Monen paikka, niin se siltä vähän tyyntyy, niin minä menen sitten sinne haakkeen aloittelemaan. Ja se on niitä samoja alueita, mistä minä sen 7 kilosen saan silloin. Ja siellä on ryti, mutta eikö tässä No niin, mutta ehkä tässä niin lopetellaan näihin kovia tunnelmia. Sillä on näköjään joku alusosut, kun se tulee. Onko ne alusosut? On. Puuoksessa on joku pojan alusosta. Mutta ei mitään. Näin kuvia tunnelmiin täältä.